peltoulapat, ulpukkaveet, tähkäharppujen soitto. Täs ovat taatot taistelleet, riemut ja tuskat tunteneet. Jättivät meille kaunihin maan. Armas on aamujen koitto. On vilja-aitta Kyrönmaa, nyt sadot kauniit kantain. Ken siellä olla, elää saa, sen laihot karjat kasvattaa, ei kaipuu kauemmaksi vie, mailt Kyrön virran rantain. Vuolaana, virkeänä virtaa Kyrönjoki vuosituhantisessa uomassaan. Joki on tehnyt mahdolliseksi Etelä-Pohjanmaan viljavainioiden olemassaolon. Se kiihtyy joskus kuohuviksi koskiksi, tarjoten sitä suomalaisten rakastamaa vedenhenkeä, joka on houkutellut jokien, järvien ja merten rannoille maamme ensimmäiset asukkaat. Lempeästi lehtoisia rantojaan ja pikkusaariaan syleillen se kuvastelee taivaan sineä ja ilmojen ihanuutta. Kauan on Kyrönjoki uomaansa muovannut, paljon virkeyttä ja iloa rantamillaan asujille tarjonnut. Paljosta muusta saavat vähäkyröläisetkin jokeaan kiittää. Vuosisatojen aikana on sitä käytetty kulkureittinä. Kuljettaessaan suurten laskuojiensa kautta vahingollisen tulvaveden mereen on joki vuosisadasta vuosisataan antanut vähäkyröläisille mahdollisuuden laajentaa lakeuttaan, siirtää metsän rajaa yhä kauemmaksi, kuokkia, kuivata ja panna viljaa kasvamaan muinaiset kylmät korpimaat. Oli aika, jolloin laaja meri Pohjanlahti peitti syliinsä nämä näkymät, mutta maan kohoamisen johdosta rupesivat laakeat seudut paljastumaan. Varmimpana osoituksena asutuksen leviämisestä heti maan paljastumisen jälkeen silloisen Korpijoen suistolle ovat Vähässäkyrössä tehdyt monet rautakautiset hautalöydöt, joiden on arvioitu olevan peräisin aina 300-700-luvuilta. Tervajoen Aittomäellä on 1 neliökilometrin alalla kokonaista 88 hautaa. Muinaisuudessa on näillä mailla elänyt vaurasta länsisuomalaisgermaanista väestöä, joka täällä on luonut kukoistavan kulttuurinsa. Vuosisatoja vanhan Tammen lähistöllä ovat harjoittaneet kauppaa ruotsalaiset ja saksalaiset kauppiaat. Kalastusta, tätä entistä pääelinkeinoaan, ei nykyinen vähäkyröläinen ammatikseen harrasta. Yhä kauemmas pakenee meri. Viljaviksi kummuiksi ja laaksoiksi ovat muuttuneet entiset kalasaaret. Ei ole lähistöllä enää koskemattomia korpimaita, joista Pohjanmaan mies riistan kotiin kantoi. Kydön poltolla jatkoi vähäkyröläinen sitkeä uurasta ja korven raivausta. Sitkeänä väsymättömänä hän ahersi kuokoksellaan. Korvet muuttuivat rukiisiksi rintapelloiksi, suot ja remeet viheriöiviksi niityiksi. Niin kuin työtä ja hikeä, niin ovat Kyrön pellot vaatineet viljelijöiltään viimeisen veripisaran. Eräs pitäjän historian synkimpiä muistoja on Napuen taistelu. Lähes viimeiseen mieheen kaatuivat Vähänkyrön isät ja pojat Napuen kentällä. Niin oli. Nyt kuin meren pinta on ulappa viljamaan. Sukupolvien taistojen hinta. Ei väistytty tuumaakaan. Jos löi rae halla sota, jos pettua purtihin, rotu sitkeä raiviota avas soihin ja korpihin. Nykyisten vähäkyröläisten esivanhemmat ovat kaiken todennäköisyyden mukaan Ylä-Satakunnasta, muinaisesta Suur-Sastamalasta ja Suur-Pirkkalasta saapuneita hämäläisiä, jotka rupesivat näitä seutuja asuttamaan vuoden 1000 jälkeen. Vuonna 1607 erotettiin Vähäkyrö, entiseltä nimeltään Alastaro, Pohjankyrön suurpitäjästä, ja siitä lähtee nousemaan Vähäkyrön oman historian kunniakas kaari Pohjanmaan pitäjien joukossa. Paljon on vähäkyröläinen maatalousmaisema muuttunut vuosikymmenien kuluessa. Vanhoja, arvokastyylisiä talonpoikaistaloja, aittoja sekä muitakin rakennuksia tapaa kautta pitäjän
kertomassa arvokkaina muistomerkkeinä jyhkeästä talonpoikaiskulttuurista. Vielä tapaa metsäkylissä savusaunankin. Tyyliltään aito pientalo kaksiosaisine ovineen on samoin säilytetty. Tiheät kyläryhmät, joista arvokkaana muistomerkkinä antaa aavistuksen tämä Saarenpään rintakylän jokirantanäkymä, ovat muualta kadonneet jo ajat sitten. Pitäjästä löytää toistakin 100 vuotta vanhoja tupanrateja. Ne on pyritty säilyttämään sekä ulkoa että sisältä mahdollisimman aitoina, vaikka aika pyrkii ne patinoimaan. Sattumaltakin taloon poikkeava matkamies tavoittaa täällä oikean, väärentämättömän ympäristön, jolle ovat laskeneet perustan kotikontuaan ja kotiaan rakastavat uurastajat. Pappila, vanha talo puistikon keskellä, kertoo sekin kaunista historiaa. Muun muassa Sakari Topelius on aikoinaan siellä majaillut. Säken annat vaivaa, työtä, hedelmän ja riemun myötä. Sulle kiitos humajaa, kiitos kiurun säveleissä, suven tuoksuissa ja meissä. Sulle, äiti maa. Nykyinen Vähäkyrö ei ole pinta-alaltaan suinkaan Pohjanmaan suurimpia pitäjiä. Kunnan yli 200 neliökilometrin pinta-alaa hoitaa sen lähes 5000 nouseva asukasmäärä sitä huolellisemmin. Vaasan kaupungin läheisyys sekä pohjoisesta ja etelästä tulevat maantiet antoivat Vähäkyrölle edullisen aseman, josta syystä se nousikin maakunnan ehkä johtavimmaksi pitäjäksi, niin taloudellisessa kuin sivistyksellisessäkin mielessä. 2 pankkiliikkeen toimitalot kertovat pitäjän asukkaiden yrittämisen tahdosta ja säästäväisyydestä. Vuonna 1906 on perustettu jäsentensä omistama ja hallitsema osuuskauppa, jolle on valmistumassa uusi ajanmukainen liiketalo Ojaniemelle Vähäkyrön komean sillan tuntumaan. Osuuskaupan keskus makasiineineen sijaitsee Tervajoen asemalla. Kunnan virkailijat ovat saaneet asuttavakseen Kirkonkylän keskustaan rakennetun ajanmukaisen asuintalon, jonka lähistölle rakennetaan parhaillaan paloasemaa. Menestykseen ja vaurauteen ovat luonnollisesti olleet vaikuttamassa omalla tärkeällä sarallaan myöskin yksityisyrittäjät, jotka ovat sijoittuneet ympäri pitäjää. Nykypäivän vähäkyröläinen maanviljelys on tyypillistä pienviljelystä. Vähäisestä pinta-alastaan ja olemattomista metsistään huolimatta on tämän päivän maalaistalo hoidettuna hyvinvoiva, jopa melko pitkälle koneellistettukin. Vähäkyröläinen maanviljelijä suorittaa tehtävänsä toukotöistä elonkorjuuseen maataan rakastaen. Kuuluilla entisen Vaasan rukiin kasvumailla ovat nyt suuressa määrin vallanneet alaa uudet kasvilajit ja laadut, kuten sokerijuurikas ja rypsi. Isät laati mulle lain, lakeus tuo jonka sain, ilon murheen antajana, sadon kadon kantajana, perintönä perkaajain. Saakoon myöskin työni mun. Täällä synnyin, tänne jään, lakeutta kyntämään. Täällä eloni on rata, muut ei mulla maailmata. Täältä en lähde minnekään. Kunnan omistama voimalaitos huolehtii sähkön kehittämisestä ja jakelusta paikkakunnalle. Tarvittavasta energiasta kehitetään omalla Hiirikosken vuonna 1921 valmistuneella voima-asemalla vuosittain 1,5 miljoonaa kilowattituntia. Kunnan omistuksessa on myöskin saha ja 3 myllyä. Oman pitäjän myllystä saavat jauhunsa useat leipomot. Kotieläinten jalostus on tuottanut hyviä tuloksia. Vähäkyröläiset sikalat kuuluvat maakunnan parhaisiin. Täältä myydään vuosittain satoja porsaita laajalle alueelle maakuntaa.
karjakannasta on suuri osa puhdasta Ayrshire-rotua, joka tuottaa runsaasti maitoa ja vie tulokset kärkipäähän maakunnassa. Vähäkyrön meijeriin lähettää maitonsa noin 700 maanviljelijää. Tämän lisäksi pitäjän ulkopuolelta Koivulahden ja Mustasaaren pitäjistä lähes 200 maidontuottajaa. Yli 60 vuotta on Vähässäkyrössä harjoitettu meijeritoimintaa. 2 samassa tarkoituksessa ollutta rakennusta on ollut samalla keskeisellä paikalla, jossa sijaitsee nykyinen vuonna 1937 rakennettu meijeri. Vuoteen 1945 asti on meijerin toimintaa johtanut osuuskunta, joka silloin vuokrasi talon laitteineen Valiolle. Vuonna 1954 siirtyi meijeri kokonaan Valion omistukseen. Meijerille tuotuna maidot punnitaan, kaadetaan vastaanottosäiliöihin ja jaetaan eri osastojen kesken. Valtaosa menee kauppamaidoksi joko täysmaitona tai kermana myytäväksi Vaasassa. Pastoroitaessa ja separoitaessa saatu kerma taas käytetään voin valmistukseen. Meijerin isännöitsijä Viijala toimii makutuomarina. Hyvältä maistuu kullankeltainen voi ja sen pakkaus ulkomaan markkinoille saa alkaa. Tässä täyttyvät trittelit Englantiin vietäväksi. Hyvin suuri osa maidosta pullotetaan hygienisesti ja lähetetään samoin kuin pakattu kerma ja piimäkin Vaasaan. Siellä keskusliikkeellä on oma kauppameijerinsä, missä tapahtuu kulutusmaidon käsittely ja jakelu. Meijerin maitohuoneeseen voidaan varastoida noin 10 000 litraa maitoa. Juustokattila vetää 3 000 litraa maitoa ja siitä saadaan noin 300 kiloa juustoa. Maitotaloustuotannolla on Vähässäkyrössä vanhat syvät perinteet. Maidon lähettäjien ja meijerin välinen yhdysside, 11 maanviljelijäjäsentä käsittävä neuvottelukunta, on ollut mukana meijerinsä menestyvää toimintaa eteenpäin viemässä. Vanhat veteraanit muistelevat menneitä aikoja, jolloin paimenpojan sunnuntai oli vielä arkista aherrusta. Jäi toiset aamulla nukkumaan, kun otin kanssini naulalta ja kiiruhdin karjateille. Mä kutsuin Herttaa ja Eunaa, ne seuras tarveni taitansa ja metsä soitteli meille, soitteli meille. Viljavista pelloistaan saa eteläpohjalaisessa pitäjässä Vähässäkyrössä noin 2/3 asukkaista toimeentulonsa. Muut työskentelevät lähinnä kaupan ja teollisuuden piirissä. Vähäkyrö tunnetaan nykyisin myöskin voimakkaana pienteollisuuspitäjänä, jota naapurit ovat leikillään nimittäneet Hyrrykyröksi. Nimen alkuperä johtuu pikkuväelle leikkikaluiksi valmistetuista hyrryistä. Perimätietojen mukaan on läkkisepän ammattia harjoitettu paikkakunnalla jo lähes 200 vuotta. Täältä on tämän ammatin harjoittajia siirtynyt muuallekin Suomeen perustamaan alan yrityksiä uusille kotipaikkakunnilleen. Käsityönä alasinta ja suurautaa käyttäen valmistettiin ennen napot, siivilät ja muut talousastiat. Ja hevoskyydillä komin päällä istuen kulkivat läkkiastiain kauppiaat talosta taloon, markkinoilta markkinoille kautta Suomen tavaroitaan kauppaamassa. Vaatimattomasta alusta, aikaa ja vaivaa vaativasta käsityöstä on yritteliäs ammattikunta vuosikymmenten kuluessa luonut ripeästi kasvavan teollisuuden, joka nykyään antaa toimeentulon noin 20% pitäjän väestöstä. Vähänkyrön läkkiastiateollisuuden kehitystä ilmentää pitäjän vanhimpiin elossa oleviin pläkkyreihin kuuluva Artturi Tuominen ja hänen verstaansa. Vaatimattomasta alusta on nyt vuosikymmenien työn ja aherruksen tuloksena nousemassa ajanmukainen tehdasrakennus. Vähäkyröläisen yritteliäisyyden tuloksena perustettiin vuonna 1941 kone- ja peltitehdas.
Nimikin kertoo tällä teollisuuslaitoksella olevan tuotanto-ohjelmassaan perinnäisiä läkkiastiatuotteita, alumiinista, galvanoidusta messinkilevystä sekä kuumasinkilevystä tehtyjä tarvikkeita ja lisäksi koneiden valmistusta ja korjausta. Vanhojen perinteiden mukaan pidetään jatkuvasti huolta pitäjäläisten maanviljelyskoneiden korjauksista. Isiltä on ammatti opittu ja taitoa kehitetään edelleen niin, että nykyisin tehdään omissa työkalupajoissa peltituotteiden tehdasmaisessa valmistuksessa tarvittavat monenlaiset stanssit, meistit ja muut välineet. Tämäkin tehdas tarjoaa useille kymmenille vähäkyröläisille työtä. Tuotantoon lisätyt uudet moninaiset artikkelit kohottavat tekijänsä ammattitaitoa ja se taas tekee mahdolliseksi ammatin periytymisen isältä pojalle parhain mahdollisin menestymisen edellytyksiin. Koneesta toiseen kulkee valmisteilla oleva artikkeli, kunnes se on lopullisessa muodossaan ja voidaan aloittaa viimeistelytyöt. Juotto, puhdistus ja kokeilu. Naisetkin ovat vuosien kuluessa oppineet monet kätevän pläkkyrin ammattiin kuuluvat työvaiheet. Yhteisin toimin on jälleen saatu tavaraerä valmiiksi. Tuotteet pakataan huolellisesti, jonka jälkeen ne ovatkin valmiit lähtemään vähäkyröläistä teollisuutta edustamaan ympäri Suomen. Läkkiastiatehtaat Oyn valmisteisiin kuuluu yli 200 artikkelia. Oman pitäjän miehet ovat keksineet tämänkin emäntien käyttämän pesulaitteen. Tehdas perustettiin vuonna 1940 vanhimpien vähäkyröläisten alan teollisuuden harjoittajien toimesta. Jotkut perustajajäsenistä olivat työskennelleet alalla jo yli 50 vuotta. Varsinaisten läkkiastiain valmistus on tehtaassa vähentynyt vuosi vuodelta muiden astioiden vallatessa niiden paikan kotitalouksissa. Läkkilevyä käytetään nykyään tehtaassa pääasiassa erilaisten kanisterien ja säilykerasiain valmistukseen. Kotitalouksissa käytettyjen ruoka- ja muiden tarvikkeiden säilöntä metallipurkkeihin lisää pakkaustarvikkeiden kysyntää. Näin pääsevät vähäkyröläisetkin osallisiksi siitä työllisyydestä, jonka koko maan kuluttajakunta, perheet muodostavat. Läkkiastiatehtaat toi paikkakunnalle uuden työalan aloittaessaan vuonna 1948 alumiinisten kotitalousastioiden valmistamisen. Vuonna 1950 aloitettiin tehtaassa kuumagalvanoitujen astioiden valmistus. Näistä tuotteista ovat yleisimmät sanko- ja puutarhakastelukannu. Tämän sangon galvanoitsija osaa ammattinsa. Hänen valmisteensa on arvostettu kansainväliselle tasolle. Vuonna 1953 otti tehdas valmistusohjelmaansa myöskin emaloidut kotitalousastiat. Tarkkaa kokeilua ja työtä vaadittiin kehitettäessä kestävä emalipinta. Kehitetty emaloimiskäsittely ja polttouunin oikeat lämpöarvot tekevät emalipinnan kestäväksi. Höyrymehukeitin on eräs emaloitu kodin tarvike, jonka perheenemännät ovat ottaneet hyvillä mielin vastaan kautta koko Suomen. Tämä lyhyt silmäys läkkiastiatehtaan työhön ja valmisteisiin osoittaa, että Vähässä-Kyrössä on kehitetty ja kehitetään edelleen pitäjän perinteellistä metalliteollisuutta. Vähäkyröläiset ovat luoneet pitäjänsä teollisuusmuodon, joka palvelee osaltaan kunniakkaasti koko maan talouselämää. Myntti on vanha kyröläinen nimi. Monien sukupolvien ajan ovat tämän nimen kantajat viljelleet Kyrön muhevia jokivarsipeltoja, polttaneet tervaa metsissä ja seilailleet meriä, ovatpa he olleet ruotsalaisten valloittajakuninkaidenkin mukana taistelemassa Euroopan sotakentillä. Vahvoja, väkeväverisiä miehiä ja naisia, raatajia ja rakentajia
on suvussa ollut jo aikaisemminkin, mutta huomattavimmaksi yrittäjäksi kohosi vuonna 1850 syntynyt Juho Myntti, Vähänkyrön saaren sivussa eläneen vähäisen maatilkun viljelijän poika. Kotipitäjässään sijaitsevan Vedenojan tiilitehtaan Myntti osti eräältä vaasalaiselta yhtymältä 1903. Oman työnsä muistomerkeiksi on Juho Myntti jättänyt jälkimaailmalle muun muassa Vaasan kaupunkiin rakentamiaan lukuisia julkisia rakennuksia. Kotipitäjän teollisuuslaitos lienee kuitenkin ollut hänelle kaikkein mieluisin työkenttä. Vuonna 1936 tehtaassa aloitettu salaojaputkien valmistus on vuosi vuodelta vilkastunut niin, että nykyään ovat tiilien ja salaojaputkien valmistuskapasiteetit yhtä suuret. Salaojaputkiosastolla työskentelee huomattavan paljon naisia. Heitä on koko teollisuuslaitoksen palveluksessa nykyisin 30, miesten luvun ollessa 100 vakinaista työntekijää. Kun tiilimassa on sekoitettu myllyssä ja kun tiilet ovat saaneet myös oikean muotonsa, ne viedään suureen tehtaan toisessa kerroksessa sijaitsevaan varastokuivaamoon. Ammattitaitoiset lämmittäjät täyttävät uunit juuri oikeilla määrillä polttoainetta ja sitten viedäänkin tiilet polttouuneihin. Kolmekin työn vuosikymmentä on takanaan osalla tehtaan työntekijöistä. Täälläkin on havaittavissa ammatin periytymistä isältä pojalle. Tiiliä ja putkia valmistuu vuosittain 4-5 miljoonaa kappaletta. Tiiliä ei keinokuivata kuten putkia. Putkia voidaan valmistaa ympäri vuoden. Tämän vuoksi on nykyisin käytännössä tapa, että samat miehet työskentelevät sekä tiilitehtaassa että sahalla. Saha on käytössä pääasiallisesti vain talvisaikana, jolloin tiiliä ei valmisteta. 30 henkilöä työskentelee puuseppätehtaassa, joka kuuluu teollisuuslaitoksen runkoon sekin. Täällä valmistetaan pääasiassa rakennustarvikkeita, muiden muassa ovia ja ikkunoita. Sahan tuotannon käyttää suureksi osaksi puuseppätehdas, mutta riittääpä siitä jonkin verran vientiinkin. Tehtaalla on parhaillaan käynnissä vaneriovien sarjavalmistus. Kuivaamosta tuotu puutavara joutuu ensiksi kaappaussirkkelimiesten käsiteltäväksi. Halkaisusirkkelin läpäistyään on tavara tullut oikohöylärille. Kantit oikaistaan ja niin menevät kappaleet ammattimieheltä toiselle. Teollisuuslaitos ei ole muodostunut merkitykselliseksi ainoastaan Mynttien ja heidän jälkeläistensä elämässä. Se liittyy kiinteästi ja kotoisesti sen 100-lukuisen työntekijäjoukon elämän piiriin, joka pitäjän laajalta alueelta on aamuisin tuttua tietä kulkenut työhönsä tehtaalle ja illalla palaa sieltä kotiin. Vuosi vuodelta he ovat läheisesti seuranneet tehtaan vaiheita. Vedenojan tehtaat on omalta osaltaan auttanut Vähäkyrön pitäjän asutuksen vilkastumista. Viime vuosina on tehtaan ympäristöön noussut monta sievää pikkutaloa. Sodan jälkeen on lähistöllä sijainnut pappilan maa jaettu rintamamiehille, joista monet ovat nyt tehtaassa työssä. Tehtaan väellä on oma sairaus- ja huoltokassansa. Näin voidaan turvatuissa oloissa kehittää omaa ammattitaitoa ja luottamuksellisesti kääntyä myös tehtaan johdon puoleen keskinäisissä asioissa. Juho Myntti oli väkensä kunnioittama mies. Hänen laillaan pyritään säilyttämään ilmapiiri, jossa kaikki viihtyvät. Tiedetään, että palvellaan teollisuutta, joka on hyödyksi laajoille Pohjanmaan lakeuksille, yhtä hyvin kuin koko maankin teollisen elämän kehitykselle. Oven valmistuksessa on ehditty sen hiontavaiheeseen.
Yhdessä hetkessä on leveä hiomalaikka suorittanut työnsä ja niin on jälleen valmistunut ovi suomalaisesta puusta suomalaiseen kotiin. Eteläpohjalainen sananparsi vähäskyrös on niin vähän mettää, jotta kakarakkin pitää mättähillä piiskata, kuvaa varsin sattuvasti Vähäkyrön metsäköyhyyttä. Siitä huolimatta pyörivät puuseppätehtaan koneet tarjoten tarpeellista työtä ja sen mukana toimeentulon 10 pitäjän asukkaille. Tästä saadaan olla kiitollisia Juho Myntille, sitkeälle Etelä-Pohjanmaan uurastajalle. Hänen työtään jatkoi hänen poikansa Artturi Myntti. Tehtaaseen liittyvää Viinamäen tilaa hän hoiti uskollisesti ja nyt ovatkin tilan maat esimerkillisesti viljeltyjä. Varsinaisella maaseudulla sijaitseva tehdaslaitos on siunaus paikkakunnan eläjille. Suuhan se heistä monille työ- ja ansiopaikan ja samalla onnellisen mahdollisuuden pysyä kotipaikkakunnalla, joka sittenkin on arvostettava niin sanottua kultaista kaupunkia korkeammalle. Vähäkyröläinen Etelä-Pohjanmaan asukas on kautta aikaan ollut arkisen työn ahertaja. Kaikki ulkopuolisen maineen tavoittelu on hänelle ollut vierasta. Vapaaehtoisen valistustoiminnankin aloilla on päästy kauniisiin tuloksiin. Esiäideiltään ovat naispuoliset pitäjäläiset perineet kätevyytensä vaativien käsi- ja kudontatöiden tekoon. Vähäkyrön maatalousnaiset vaalivat vanhoja perinteitä ja oppivat uutta monin toimintamuodoin. Näihin kuuluvat ompeluseurat, joihin kokoonnutaan yhdessä virkistäytymään ja samalla keräämään varoja, kursseja, neuvontaa ja erilaista maalaiskotien ammattitaitoja ja kulttuuria kohottavaa toimintaa varten. Vähäkyrön maamiesseura naisjaosto perustettiin vuonna 1916. Sen toimialueena on koko pitäjä. Vuonna 1952 se jaettiin samoin kuin maamiesseurakin 3 osaan. Alapäässä, keskikunnalla ja yläpäässä toimiviin. Vähäkyrön isäntäyhdistys aloitti ja suoritti jo paljon ennen maamiesseuran perustamista suuren työn seudun maatalouden ja yleisen hyvinvoinnin kohottamiseksi. Samoja latuja käy nykyään maamiesseura. Tarkoitus on sama, menetelmät vain osaksi nykyaikaistuvat. Erilaisten kurssi-, neuvonta- ja muiden vastaavien toimintamuotojen lisäksi kuuluvat ohjelmaan muun muassa järjestetyt työnäytökset ja koneesittelyt. Varsinkin jokavuotiset koko pitäjää käsittävät traktorikynnön mestaruuskilpailut ovat saaneet suurta suosiota osakseen. Tuleva veronmaksaja saa jo vauva-aikanaan nauttia kuntansa hänelle suomia sosiaalisia etuja. Kätilö, kunnan lääkäri ja 2 terveyssisarta ottavat hänet kirjaimellisesti tässä järjestyksessä vastaan, huolehtivaisen silmälläpitonsa alaiseksi. Äitienkin terveyttä tarkataan jatkuvilla neuvolan tarkastuksilla ja kokeilla. Vuonna 1858 aloitti toimintansa Savilahden kansakoulu, ensimmäisenä koko maakunnassa. Viime vuosisadalta ovat peräisin myöskin 3 muuta kansakoulua. Vähäkyrön yhteiskoulu on kunnan omistuksessa. Vähäkyrön kunnanvaltuustoon kuuluu 21 valtuutettua. Se on, kuten muissakin maamme kunnissa, pitäjän asioiden ylin päättäjä ja hoitaja. Monta ajasta aikaa on kulunut siitä, jolloin isännät päättivät pitäjän ja kirkon kokouksissa kirkon ulkopuolellekin kuuluvista asioista. Kunnallisneuvos J.E. Pispa on suorittanut kunniakkaan päivätyön nykyisen kunnanhallituksen puheenjohtajana. Kunnan toimistossa ahkeroivat virkailijat kunnansihteerin johdolla. Kauniin kodin on kunta varannut kodittomia, vanhuksia ja työkyvyttömiä varten ostamalla kunnalliskodiksi vuonna 1923 historiallisen Kolkin tilan Merikaarrosta. Vuonna 1851 allekirjoitettu perustamiskirja todistaa kansanmiesten perustaneen Vähäkyrön lainakirjaston. Sen kunniakas historia kertoo kirjaston olleen jossakin vaiheessa maan suurimman kansankirjaston. Nykyään toimii kirjasto kunnallistalossa ahkerasti käytettynä. Hiljattain on perustettu kotiseutumuseo kauniiseen Luttiratiin. Vähäkyrön oma kaunis kansallispuku saatiin Vähäkyrön maatalousnaisten toimesta 1952.
Monipuolisesti toimii myöskin nuorisoseuran opintokerho. Tällä kertaa on kokoonnuttu magnetofonia kokeilemaan Haarajoen koulun pihalle. Uintikin kuuluu nuorisoseurain kesäisin harrastuksiin. Ensimmäinen pitäjän 3 nuorisoseurasta perustettiin jo vuonna 1894. Kyrölän nuorisoseura on päässyt toiminnallaan kärkipäähän maakunnassa. Edelleen on pitäjän lukuisista yhdistyksistä mainittava Vähäkyrö-seura, jonka käsissä on kotiseudun kunniakkaan menneisyyden vaaliminen. Kotiseutujuhlat keräävät yleisöä sankoin joukoin yhteisen asian ympärille. Vähäkyrön viestin jäsenet suorittavat voimisteluohjelmaa. Arvokasta hengellistä työtä tekee Tervajoen seudun evankelinen nuorisoliitto, jolle valmistui oma talo 1915. Täällä järjestetään 40-50 yleisötilaisuutta vuosittain. Vuonna 1803 valmistui nykyinen harmaakivinen kaunis kirkko paikalle, joka oli aikaisemmin ollut hautausmaana. Vanhassa Tapulissa sijaitseva vaivaispoika on kokenut kirkon lailla tuulta ja tyventä. Kirkon juhlallinen arvokas kauneus ei voi olla tehoamatta niin kotoiseen kirkossa kävijään kuin vieraaseenkin vaeltajaan. Kirkossa ovat saarnanneet aikansa huomatut pappismiehet, julistaen ikuista totuutta seurakuntalaistensa sydämiin. Vähäkyröläinen luottaa tulevaisuuteen, mutta hän muistaa samalla ajasta ikuisuuteen siirtyneitä, tehden kunniaa kotiseudun raivaajille runoilijan säkein. Lakeus sun lapses on, tuules puuta tuutikoon, joka kasvaa haudalleni, kun mies mullan alle meni. Multaa mullastasi on. Se matkan määrä on kaikilla meillä, vain nurmessa uinua, kuunnellen hiljaa kun tuulet kulkee ja sateet putoo, kun vuosien loimihin päiviä kutoo ajan liukuva virta. Sun on kunnia, kiitos, valta ja voima yksin. Sinä, Herramme, ohjaat kohtalon vaiheet maan. Sinä pelloille annat kasteen ja päivän paisteen. Ain laaksomme verhoot kukkiin uudestaan. Olet turvamme ollut polvesta polveen aina. Olet turvamme kautta aikojen vaihtelu.